Tervetuloa! Sinut on valittu opiskelijaksi seurakuntaopistoon. Sait meiltä postitse päätöskirjeen opiskelijavalinnasta sekä lomakkeen opiskelupaikan vahvistusta varten. Täytä lomake ja palauta se opintotoimistoon. Tämän jälkeen liitämme sinut opiskeluryhmään ja kerromme, kuka on vastuuopettajasi. Hän on sinuun yhteydessä ja tekee kanssasi henkilökohtaisen suunnitelman opintojen suorittamiseen. Opintosi sisältävät muun muassa lähi- ja verkko-opetusta, työpaikalla tapahtuvaa oppimista ja erilaisia projekteja. Halutessasi voit hakea myös opiskelijavaihtoon ulkomaille. Kun opintosi alkavat, saat tekstiviestillä käyttäjätunnuksen ja salasanan, joilla pääset kaikkiin tarvittaviin tietojärjestelmiin Vilma, Moodle, O365. Järjestelmien käyttöön tutustutaan yhdessä ensimmäisten oppituntien aikana. Kampusalueilla on tietokoneita, joita voit halutessasi käyttää kirjautumalla sisään omilla tunnuksillasi. Opintotoimistosta saat tarvitsemasi asiakirjat ja todistukset sekä ohjausta opintoihin liittyvien hakemusten täyttöön. Opiskelijahuollon ammattilaisilta, kuten kuraattorilta ja terveydenhoitajalta, saat apua erilaisissa elämäntilanteissa. Heidän kanssaan voit pohtia esimerkiksi hyvinvointiin, arjenhallintaan ja opiskeluvalmiuksiin liittyviä asioita. Olemme vakuuttaneet sinut opintojasi ajan myös tapaturmien ja vahinkojen varalta. Opiskelijana sinulla on mahdollisuus vaikuttaa saamaasi opetukseen ja oppilaitoksen toimintaan. Keräämme opiskelijoidemme mielipiteitä ja kokemuksia opinnoista erilaisten kyselyjen avulla. Opiskelijoiden edustaja vaikuttaa myös seurakuntaopiston johtokunnassa ja jokaisella kampuksella toimii opiskelijayhdistys Soppa ry. Opintojasi aikana autamme sinua löytämään omat vahvuutesi ja voimavarasi. Tuemme sinua, jotta saavutat koulutustavoitteesi ja kehität osaamistasi turvallisessa ja viihtyisessä opiskeluympäristössä. Tervetuloa seurakuntaopistoon ja menestystä opintoihisi!